Tervetuloa kaikille tänne Sampolan auditorioon ja sitten striimin ääreen kevään toiselle hiilineutraaleja tekoja luennolle. Ja tänään meillä on aiheena tavarat ja kulutus, historiaa ja tulevaisuutta. Ja voin luvata, että meillä on kyllä äärimmäisen mielenkiintoisia puheenvuoroja tässä luvassa seuraavan tunnin ajan. Eli mä oon tosiaan Virtasen Mimmi ja tänään tämmöisessä juontajan ominaisuudessa täällä ja mä työskentelen Tampereen kaupungilla tällaisessa hiilineutraaleja tekoja kehitysohjelmassa, joka yhdessä sitten Työväenopiston kanssa tätä luentoa-sarjaa järjestää. Eli meillä on ollut syksyllä 4 luentoja ja nyt on sitten 4 tässä keväällä. Eli tulossa on vielä esimerkiksi ensi viikolla luonnon monimuotoisuudesta ja sitten lähimatkailusta tuossa toukokuun alussa. Mutta tänään tosiaan keskustellaan hiukan kuluttamisen kulttuurihistoriasta ensin kirjailija ja kulttuuritoimittaja Kaisa Pulakan johdolla ja sitten sen jälkeen mennään niin kuin toiseen ääripäähän ehkä kohti tulevaisuutta tai oikeastaan ehkä nykyisyyttä. Eli meillä on tämä Lainappi Oyn paikallisen yrityksen väkeä antamassa ja tarjoamassa meille tämmöisen jakamistalouden ABC:n. Ja tässä sitten 2 puheenvuoron jälkeen, noin kello 18, niin laitetaan sitten, sanotaan heipat tonne striimiin, ja sen jälkeen meillä on tässä sitten pullakahvit tarjolla, ja päästään sitten keskustelemaan yhdessä sekä kuluttamisen historiasta että tulevaisuudesta yhdessä, että voitte miettiä jo siellä auditoriossa istuskelijat sitä, että mitä te olette valmiita jakamaan muiden kanssa ja mitä ette, tai millaisia merkityksiä itse liitätte kuluttamiseen, niin täällä sitten vapaasti pääsette esittämään kysymyksiä. Ja pitemmittä puheitta sitten tässä kohtaa niin päästetään Kaisa Pulakka ääneen ja tervetuloa vielä kertaalleen kaikille. No niin, kuuluu ilmeisesti. Terve kaikille mun puolestani myös. Olen siis Kaisa Pulakka. Mä olen Ylellä toimittajana ja lisäksi olen kirjailija. Ja aihealueenani hyvin paljon nimenomaan kulttuurihistoria. Yle Areenasta löytyy semmoinen sarja kuin Kaisa Pulakan aikamatkat. Ja tänään mä puhun yhdestä aiheesta, jota on vähän jo käsitelty siinä Kaisa Pulakan aikamatkat-sarjassa ja toisesta aiheesta, jota tullaan vasta käsittelemään siinä, eli saatte vähän tämmöisen esikurkistuksen tässä samalla mun seuraavan tuotantokauden aiheisiin, joka itse asiassa aivan kohta puoliin pärähtää myös sitten sinne Yle Areenaan. Ja se Kaisa Pulakan aikamatkat on siis sarja, missä tosiaan seikkaillaan kulttuurihistoriassa tutkimassa sitä, että minkälainen menneisyys, minkälaiset juuret on meille tutuilla asioilla, ajankohtaisilla ilmiöillä. Ja ihmetellään, että miten niitä on omana aikanaan käsitelty vaikka kirjallisuudessa tai taiteessa tai populaarikulttuurissa. Mutta tänään mä olen hahmottelemassa teille kuluttamisen kulttuurihistoriaa 2 erilaisesta näkökulmasta. Ensin mä kerron teille naisten ja tavaratalojen yhteisestä historiasta. Naisilla ja tavarataloilla on vahva yhteys siinä mielessä, että tavaratalot on vaikuttaneet naisten emansipaatioon, tämmöiseen naisten vapautumiseen. Ja lisäksi tavarataloilla on vahva yhteys myös siihen, minkä takia naisia yleisesti ottaen pidetään himoshoppailijoina. Ja sen jälkeen, kun tästä aiheesta olen kertonut, niin sit valotan teille hiukan sitä, että mihin kaikkeen ihmiset on kuluttajina olleet valmiita kauneuden takia. Sen takia, että mitä muodissa milloinkin on vaadittu kauneudelta, niin siitäkin puhutaan. Ihmiset on nimittäin olleet tosi monenlaisiin juttuihin valmiita sen takia. Ja nämä molemmat näkökulmat mä oon valinnut tähän sen takia, että ne auttaa hahmottamaan semmoista tosiasiaa, että kuluttajina me ollaan ehkä aika helposti vähän niin kuin vietävissä. Eli jos meille markkinavoimat luo ja rakentaa tarpeita ja saa sen juntattua meille tarpeeksi vahvaksi, että tämä on nyt joku asia, mitä te ihan ehdottomasti välttämättä tarvitte, niin me ollaan valmiita uhraamaan paitsi ympäristön asiat, niin myös esimerkiksi ihan oma terveytemme sen eteen. Mutta
nyt voidaan sitten lähteä sinne shoppailemaan. Tai no, ei itse asiassa ihan vielä lähetä, koska nyt saatte hetken kestää tämmöistä pientä purkausta. Onko teistä kukaan ikinä koskaan kuullut semmoista väitettä, että naiset olisi kovia shoppailijoita? Joo, aika moni on. Mäkin olen kuullut. Ja mua ihan rehellisesti sanottuna ärsyttää se väite. Se on mun mielestä raivostuttava. Se on sitä monesta syystä. Se on ensinnäkin sitä sen takia, että mä ylipäätään ärsynnyn kaikesta tämmöisestä sukupuolittavasta yleistämisestä. Mutta se on sitä myös ihan henkilökohtaisista syistä, koska minä itse naisena vihaan shoppailua. Mä oon tosi huono shoppailija, mä en viihdy kaupoissa, mä en osaa niistä rekeistä penkoa asioita, mä en löydä vaatteita sieltä. Ja kerta kaikkiaan jotenkin niin kuin surkea siinä hommassa. Mulle tulee kaupassa heti semmoinen 5-vuotiaan markettihiki päälle. Mä en tiedä, hahmotatteko te, mitä mä tarkoitan, mutta se on se, kun pienenä lapsena piti mennä äidin ja isän kanssa kauppaan. Ja sitten oli ne toppahaalarit päällä ja sitten ei oikein tiennyt, miksi siellä ollaan. Ja sitten tuli hiki ja sitten tuli nälkä ja sitten tuli pissahätä ja sieltä ei oikein päässyt pois eikä oikein tajunnut, että mistä tässä on edes kyse. No, naisten tälle shoppailuinnolle löytyy monenlaisia selityksiä. Ja yksi mun mielestä ehkä huvittavin selityksistä, joka tavallaan on järkeenkäyvä, mutta no, kuulette. Evoluutiobiologia. Evoluutiobiologia, tässä on olemassa tämmöinen teoria, että naisten shoppailuinto on perua metsästäjä-keräilijäkulttuurista. Eli aikanaan siis metsästäjä-keräilijäkulttuurissa naiset on olleet näitä keräilijöitä. Ja hyvät keräilijänaiset ovat niin kuin varmistaneet sen, että suku säilyy hengissä ja myös ne hyvät keräilijänaiset itse ovat säilyneet hengissä. Ja hyvät keräilijänaiset on sitten siirtäneet hyvät keräilijägeeninsä seuraavalle naissukupolvelle ja seuraavalle ja niin edespäin. Ja sitten nyt tänä päivänä tämän teorian mukaan niin naiset toteuttaisi näitä keräilijägeenejään sillä, että ne viihtyy kaupoissa siellä. Että entisaikaan poimittiin marjoja ja sieniä ja näin, mutta nykyään sitten poimitaan mitä vaatteita ja meikkejä ja koruja ja mistä kaikesta nyt naiset ylipäätään sitten tykkää. No joo, tosiaan jollain tavalla järkeenkäyvä, mutta mun mielestä aika naivi selitys ja varsinkin kun lähtee tutustumaan tavaratalojen kulttuurihistoriaan, niin aika pian käy selväksi, että naiset on muovattu ihan tietyn tyyppisiksi kuluttajiksi tietoisesti ja tarkoituksella. Shoppaileva nainen on 1800-luvulla rakennettu tämmöinen ikään kuin sosiaalinen konstruktio, yhteisesti rakennettu uskomus. Mennään sinne 1800-luvulle. Kuvitellaan keskiluokkaisen naisen, eurooppalaisen naisen elämä 1800-luvun Euroopassa. Keskiluokkainen nainen elää varsin rajattua elämää. Elämä tapahtuu kodin tai muiden yksityisten tilojen seinien sisällä. Nainen miettii yhdessä palvelijoiden tai miehensä kanssa, että mitä asioita hankitaan, mitä ruokaa laitetaan, mutta nämä hankinnat toteuttaa se mies tai vaihtoehtoisesti ne palvelijat. Ylemmän ja keskiluokan naiset saa liikkua kaupungilla pelkästään esiliinan saattelemana. Moniin kauppoihin ja ravintoloihin on naisilta pääsy ihan kokonaan kielletty. Ja kodin ajatellaan olevan naiselle ainoa turvallinen paikka. Ja tässä ei oikeastaan ole kyse, tai ei ainakaan pelkästään tämmöisestä fyysisestä turvallisuudesta. Ei niinkään pelätä sitä, että nainen ryöstetään tai että naiseen kohdistuu vaikka seksuaalista väkivaltaa tai ahdistelua. Pelätään enemmänkin naisen oman maineen puolesta, koska jos nainen menee julkiseen paikkaan, julkiseen tilaan, niin naisen voidaan ajatella olevan julkinen nainen, eli huonomaineinen nainen, eli suomeksi sanottuna prostituoitu. Joutilas vetelehtiminen ja kaduilla flaneeraaminen on varattu yksinomaan miehille, ja miehillä on muutenkin vähän erilaiset säännöt.
Miehet on vastuussa taloudesta, kaupankäynnistä ja kodin ulkopuolella tapahtuvasta sosiaalisesta kanssakäymisestä. Miehet liikkuu, matkustaa, säätää, puuhaa kaikenlaista. Miehet käy keskenään herrainklubeilla, ravintoloissa, joskus bordelleissakin. Ja miehet voi liikkua vapaasti ilman huolta siitä, että heidän maineensa tahrautuu. 1800-luvun puolivälissä tapahtuu sitten sellainen asia, että teollistuminen muuttaa kulutuskäytäntöjä. Syntyy massatuotanto ja massatuotanto tuo markkinoille uudenlaisia tuotteita. Tulee massatuotetut vaatteet, edullisimpia tuotteita ylipäätään, kaikenlaista rihkamakorua, kaikkea tämän tapaista tavaraa. Ja sitä varten, että tulee lisää tavaraa, niin tarvitaan lisää kuluttajia. Ja tässä vaiheessa on aika ymmärrettävää, että markkinavoimat rupeaa miettimään, että hetkinen, että meillä on tuo yksi ryhmä, joka ei niin kuin ihan hirveästi kuluta ja pyöri tuolla kaupoissa. Että pitäisikö meidän niille keksiä vähän niin kuin jotain. Ja tähän kulttuuri-ilmapiiriin syntyy ensimmäiset tavaratalot. Ne rakennetaan alusta alkaen nimenomaan naisia ajatellen. Ensimmäiset tavaratalot sisustetaan tietoisesti hyvin kodinomaisiksi, vähän niin kuin kodin jatkeiksi. Niistä tehdään turvallisia ja viihtyisiä. Ja ilmapiiri viestii, että tämä on tämmöinen rajattu, mukava tila ja täällä nainen voi liikkua kaikessa rauhassa ilman sitä uhkaa, että se maine menetetään. Tavaratalot sisustetaan ihanilla luksuriöiseillä nojatuoleilla ja pehmeillä matoilla. Noista sovituskopeista yritetään tehdä mahdollisimman miellyttäviä. Ja yksi tärkeä asia oli se, että hinnat pidetään kiinteinä ja ne on näkyvillä. Eli naisten ei tarvitse neuvotella hinnoista. Se on paitsi miellyttävämpää naisille, niin myös tärkeää, koska tuskin nyt naiset myöskään välttämättä semmoiseen asiaan kykenisivät, koska tuohon aikaan ehkä jonkin verran hahmotettiin asia niin, että naisilta puuttuu sellaista impulssikontrollia, jonka takia sitten tämmöiset joustavat hinnat olisi voinut olla vähän riskialttiita naisten kannalta. Työntekijät on pääosin naisia, vahtimestarit huolehtii turvallisuudesta ja henkilökunta on aina valmista palvelemaan. Ja kun naiset sitten löytää tiensä tavarataloihin, niin aika pian niihin aletaan lisäämään lastenhoitotuotteita, kahviloita, kauneussalonkeja, postitoimistoja ja kirjastoja. Eli tavarataloista tulee tällaisia pienoiskaupunkeja, joissa naiset pystyy vapaasti liikkumaan. Ja eräs bostonilainen tavaratalon omistaja kutsuikin tätä omaa tavarataloaan paratiisiksi ilman aatamia. Työväenluokkaisille naisille tavaratalot tarjosivat ensisijaisesti töitä. Ja ristiriita tässä tavaratalojen merkityksessä eri naisluokille oli aika räikeä. Et siinä missä se oli tämmöinen shoppailuparatiisi näille varakkaammille naisille, niin voi sanoa, että työväenluokan naisille tavaratalot oli vähän niin kuin tämmöinen työhelvetti, koska ne työolot oli ihan järkyttäviä. Mä kerron teille esimerkkinä täältä tämmöisen William Withley tai Whiteley, mä en tiedä miten tämä pitää sanoa, mutta nimisen tavarataloyrittäjän järjestämiä työoloja. Withleyllä myyjättärien työpäivät kesti 16 tuntia. Työtä tehtiin 6 päivänä viikossa. Istuminen oli myyjättäriltä kiellettyä työpäivän aikana ja palkat oli tosi huonoja. Työntekijöiden piti asua kauppojen yhteydessä olevissa kylmissä asuntoloissa ja maksaa tästä asumisestaan. Ja maksaa myös siitä huonolaatuisesta ruuasta, mitä siellä tarjottiin. Ja potkut tuli pienistäkin sääntörikkomuksista. Ja tuskaa lisäsi vielä se, että näillä myyjätärnaisilla oli ihan hirveä keskinäinen kilpailu, koska osa palkasta tuli provikkana. Mutta sitten tietysti on syytä muistaa myös sellainen asia, että näiden naisten työolot oli suoranaista luksusta, jos vertaa niiden naisten työoloihin, jotka valmisti ne tuotteet tehtaissa ja jotka edelleen eri puolilla maailmaa valmistaa tuotteita tehtaissa. Näillä naisilla, jotka siellä tavarataloissa oli siihen verrattuna hyvätkin olot.
Ja sitten toinen tärkeä asia on se, että ensimmäistä kertaa naisille oli tarjolla töitä kodin ulkopuolella. Naisten oli ensimmäistä kertaa mahdollista elättää itsensä ja asua itsenäisinä ilman perheen tai miehen valvontaa ja kontrollia. Suomessa esimerkiksi Tampereella oli yksi erittäin merkittävä naisten työllistäjä. Siihen aikaan, kun tavaratalot syntyi, ne nähtiin tilana, jossa yhdistyy loputon tavarapaljous, loputon varallisuus. Ne oli unelma huomisesta, sellaisesta ajasta, missä kaikki tavarat on kaikkien saatavilla ja saavutettavissa. Se oli sellainen unelma kaupasta, josta ei ikinä tarvitse poistua ja jossa minuus toteutuu kuluttamalla. No, tämän päivän perspektiivistä maailma on vähän muuttunut. Uhkaavat tulevaisuuden kuvat pakottaa meidät kulutuskriittisyyteen ja tämä ikuisen kulutusjuhlan utopia on muuttunut pelottavaksi dystopiaksi. Voisi tietysti kuvitella, että me kuluttajina ymmärrettäisiin tällaisessa tilanteessa muuttaa käyttäytymistämme, kun kerran uhka on näkyvillä. Mutta kulttuurihistoriaa tutkivana toimittajana mun täytyy olla vähän skeptinen tätä asiaa kohtaan. Koska kun perehtyy esimerkiksi kauneudenhoidon historiaan, niin käy tosi nopeasti selville, että ihmiset on valmiita uhraamaan jopa oman terveytensä saadakseen niitä asioita, mitkä milloinkin on muodissa. Ja seuraavaksi mä kerronkin teille historiallisia esimerkkejä hengenvaarallisista kauneudenhoitotuotteista. Kauneuden tavoittelussa ihmisen ei ole koskaan tarvinnut luottaa omaan kauneuteensa, vaan kautta aikojen on ollut tarjolla myynnissä tavaroita ja välineitä ja aineita, jolla omaa kauneutta on pystynyt vähän boostaamaan. Ja nämä keinot ei välttämättä todellakaan ole ollut kovin miellyttäviä, saatika sitten turvallisia. Mä oon kirjoittanut teille tämmöisen kuvitteellisen mainoksen 1500-luvulta. Te voitte vaikka pistää nyt silmät kiinni ja lähteä mun kanssa mainoskatkolle. Tahtoisitko vaaleamman ja kuultavamman ihon? Kasvot, jotka suorastaan hehkuvat valkoisuutta. Ota käyttöön venetsialainen Serieux. Tämä aidosta venetsialaisesta lyijystä ja etikasta valmistettu seos sisältää kerussiittejä, jotka vähentävät ihon luonnollista pigmenttiä. Venetsialainen Serieux luo kasvoillesi myös miellyttävän viileyden tunnun, ja lyijyn läpikuultamattomat ominaisuudet peittävät huolellisesti ihon pienet ja suuremmatkin epätäydellisyydet. Pitkäaikainen käyttö saattaa aiheuttaa hiustenlähtöä, ihovaurioita, lyijymyrkytyksen ja ennenaikaisen kuoleman. 1500- ja 1600-luvuilla muodikas iho oli kalpea, voisi sanoa, että suorastaan valkoinen. Vaalea iho kertoi varakkuudesta. Ihon väri paljasti, että oliko kyseisen ihon omaava ihminen niin varakasta luokkaa, että saattoi viettää aikansa 4 seinän sisällä, vai ankea rahvasta, joka joutui työskentelemään pelloilla ja ruskettamaan ihonsa. Yläluokka korosti tätä kalpeuttaan ihonhoitotuotteilla. Ja aikakauden tyypillinen ihovoide oli tämä Serieux eli lyijyn valkoinen. Se sisälsi etikkaa ja lyijyä ja se oli hengenvaarallista. Ihoa valkaiseva maali oli sekä naisten että miesten käytössä. Ja tosiaan siis tämä lyijy poltti ihon pintakerroksen ja pidemmässä käytössä se kerääntyi elimistöön ja aiheutti myrkytyksen. Tunnetuin lyijyvalkoisen uhri oli irlantilainen seurapiirikaunotar Maria Coventry. Tämä Coventry valkaisi hyvin uutterasti kasvojaan ja kuoli 27-vuotiaana lyijymyrkytykseen. Tämä lyijymaali ei suinkaan ollut ainoa myrkyllinen aine, jota kauneudenhoidossa on käytetty. Näitä seuraavassa listassa olevia tuotteita on käytetty suunnilleen samoihin aikoihin, eli siellä 1500-1600-luvulla. Yksi erittäin suosittu kosmetiikan ainesosa on ollut elohopea. Sitä käytettiin esimerkiksi huulien punaamiseen ja niin kuin ehkä saatatte tietää, niin elohopea on hermostoa vaurioittava myrkky,
jonka välittömiä oireita on muun muassa käsien vapina, keskittymiskyvyn häiriöt, tunto- ja näkö- ja kuulohäiriöt sekä raajojen puutuminen. Sitten aluna oli kaaliumista ja alumiinista saatavaa suolaa, ja sitä käytettiin uuden ajan alun kuorintavoiteissa. Käytännössä aluna pilasi ihon, aiheutti tulehduksia ja irrotti hampaita. Kamferi tuotti iholle kauniin punan ja paahtoi samalla ihon rikki. Salpietari jätti ihon tunnottomaksi ja vei kuulon. Nämä edellä mainitut tuotteet kuului Kaunotarten meikkivarastoon siis tosiaan silloin 1500-1600-luvuilla, mutta nyt voitaisiin hypätä uuden ajan alusta vähän lähemmäs tätä päivää. Tullaan 1900-luvun alkupuolelle ja nyt seuraa jälleen mainoskatko. Tahdotko elvyttää verenkiertoasi, kiinteyttää lihaksiasi ja nopeuttaa aineenvaihduntaa? Haluatko eroon rypyistä ja vähärasvaisen vartalon? Mikäli vastauksesi on kyllä, suosittelemme sinulle radioaktiivista ihovoidetta. Voide todella tekee kaikki edellä mainitut asiat. Voide sisältää thoriumia ja radiumia, ainesosia, jotka saavat sinut säteilemään. Saattaa aiheuttaa säteilymyrkytyksen, syövän ja ennenaikaisen kuoleman. Radioaktiivisuus oli keksitty 1800-luvun lopulla ja 1900-luvun alussa sen uskottiin olevan jotain niin ihmeellistä, että tätä säteilevää energiaa haluttiin hyödyntää vähän joka alalla, myös kauneudenhoidossa. Ennen kuin ihmiset alkoi pelätä radioaktiivisuutta, niin ne lähinnä tiesi, että se on jotain, joka tuottaa energiaa. Ja uskottiin, että esimerkiksi hammastahnaan lisättynä radioaktiivisuus olisi hyväksi hampaille ja kasvorasvan ainesosana se saisi ihon hehkumaan. Ja minkäänlaista tieteellistä näyttöä tämmöisille uskomuksille ei tietenkään ollut. 1900-luvun alkupuolella oli myynnissä kaikenlaisia radioaktiivisia tuotteita. Oli esimerkiksi huulipunaa, puuteria, saippuaa, peräpuikkoja, partateria, kondomeja ja energiajuomia. Suurin osa näistä tuotteista oli todellisuudessa harmittomia. Esimerkiksi näissä ihohoitotuotteissa radioaktiivisten aineiden määrä oli niin pieni, että ei niistä käytännössä ollut minkäänlaista haittaa, mutta ei niistä kyllä ollut minkäänlaista hyötyäkään. Radioaktiivinen energiajuoma olikin sitten vähän toinen juttu. Tämmöinen Raditor-merkkinen energiajuoma. Sitä mainostettiin tuotteena, joka herättää elävät kuolleet. Sen piti olla ikuista auringonpaistetta, joka parantaa niin diabeteksen kuin impotenssinkin, mutta toisin kävi. Raditorin tunnetuin käyttäjä oli tällainen amerikkalainen urheilija ja seurapiirisuhari, jonka nimi oli Eben Byers. Byers puhui Raditorin puolesta vähän niin kuin tämmöisenä mainoskasvona, influencerina. Mainosti nauttivansa tätä juomaa 3 pulloa päivässä. Vuonna 1930 juotuaan Raditoria kaikkiaan noin 1400 annosta, Byers alkoi saada ikäviä oireita. Hän laihtui, kärsi toistuvista päänsäryistä, hänen hampaansa alkoivat heilua ja irtoilla. Byers lopetti Raditorin käytön, mutta siitä huolimatta hän kuoli vuonna 1932 sen aikaisin termein säteilymyrkytykseen ja nykytietämyksen mukaan radioaktiivisten aineiden aiheuttamaan syöpään. Tämän Eben Byersin ruumis tutkittiin ja sen todettiin säteilevän vielä kuoleman jälkeenkin niin paljon, että Byers haudattiin lopulta lyijyllä vuoratussa arkussa. Eli kaikkea tällaista me on sudittu naamaamme ja tungettu elimistöihimme. Nyt olisi helppo langeta semmoiseen virheelliseen ajatukseen, että entisaikoina myrkyllistä kosmetiikkaa olisi käytetty sen takia, että sen vaikutuksista ei olisi tiedetty. Mutta se ei pidä paikkaansa. Ihmiset eivät ole olleet tietämättömiä näistä vaaroista. Anu Korhonen, joka on tutkinut tätä uuden ajan alun kauneusihannetta tai kauneusihanteita silloin, kertoo kosmetiikan käytöstä, että
Anteeksi, nyt mä sekoilen täällä, niin otetaanpa vähän taaksepäin. Eli Anu Korhonen, joka on tutkinut uuden ajan alun kauneusihanteita, kertoo kirjassaan Silmän ilot, että kosmetiikan käytöstä varoitettiin ankarasti ja ahkerasti sekä moraalisin että lääketieteellisin perustein, mutta ihmiset nyt ei vaan usko. Esimerkiksi italialainen lääkäri Paolo Giovanni Lomazzo varoitteli elohopeaa sisältävien maalien käytöstä ja kertoi, että jos maalia levittää kasvoille, se polttaa ja kuolettaa alueen nopeasti, ja Lomazzoa siteeraten, naisilla, jotka sitä käyttävät, on aina mustat hampaat, jotka työntyvät kauas ikenistä kuin espanjalaisella muulilla. Ja 1500- ja 600-lukujen vaihteessa englantilaislääkäri Thomas Tuke puolestaan kirjoitti, että elohopeaa käyttävät naiset muuttuvat saman tien vanhoiksi sekä kuihtuneiksi ja ryppyisiksi kuin apinat, ja jo ennen tätä he vapisevat kuin olisivat sairaita huimaustaudista. Jos kerran vaikutukset tiedettiin, niin minkä takia aineita käytettiin vuosisatojen ajan? Vastaus on aika selvä. Kauneus on ollut naisille varsinkin ihan oikeasti arvokasta kauppatavaraa, ja sen edessä on kannattanut ja pitänyt kärsiä. Ja sitten toisaalta kun miettii, niin kyllähän tämä sama homma nimenomaan jatkuu edelleen. Ei asiat ole mihinkään muuttunut. Filippiineillä esimerkiksi piikitetään ihoon glutatonia. Se on ihoa valkaiseva aine. Länsimaiset kauneusihanteet vallitsee, joten kaikki haluaa olla valkoisia. Ja tämä glutaton sisältää muun muassa elohopeaa. Tänäkään päivänä plastiikkakirurgia ei ole täysin riskitöntä. Silti lukemattomat ihmiset lähtee niihin leikkauksiin. Ja sitten arkisin esimerkki varmaan on auringonotto. 1920-luvun jälkeen länsimaissa nousi muotiin ruskettunut iho, tämän ihanan valkean ihon sijaan. Ja kyllä me tiedetään auringonoton vaarat tosi hyvin, mutta edelleen lukuisat ihmiset grillaa itteensä tuolla rannoilla välittämättä pätkääkään siitä, että mitä kaikkea siitä voi seurata. Kommenttina lähinnä, että kato, tämän päivän puna on huomisen bruna. Se fakta, että ihmiset on olleet valmiita uhraamaan kulutushalunsa takia jopa oman terveytensä, saa mut tosiaan vähän skeptiseksi sen suhteen, että ollaanko me kollektiivisesti valmiita muuttamaan kulutuskäyttäytymistämme edes nyt ympäristökriisin ja luontokadon edetessä. Toisaalta historia tarjoaa tietenkin myös toivoa. Jos meille kuluttajina onnistutaan luomaan tarpeeksi vahva mielikuva siitä, että tämä on nyt se, mitä me tarvitaan, että nyt me tarvitaan näitä ympäristöä säästäviä tuotteita, nyt meidän pitää olla kulutuskriittisiä, niin kyllähän me sen jälkeen ollaan valmiita tekemään ihan mitä tahansa. Ainoa kysymys on sitten se, että miten me saadaan ne markkinavoimat uskoon, että kulutuskriittisyys olisi jollain tavalla hyvä juttu. Kiitoksia. Hei vaan kaikille. Tervetuloa tänne tapahtumaan ja tosi kiva olla täällä puhumassa teille kaikille. Ja kiitos Kaisa sinulle äskeisestä puheesta, erittäin mielenkiintoinen ja olen aivan varma, että minä ja Augusti opittiin tosi paljon kaikkea uutta, kun mentiin ajassa noin paljon taaksepäin. Mutta nyt siirrytään sitten tähän päivään ja lyhyesti itsestäni, niin olen Kim-Peter Sieffen Tampereelta ja 28-vuotias. Yes, ja mun nimi tosiaan Eskolan Augusti, 28 vuotta itseltä löytyy myös ikää. Ja ollaan itse asiassa Kimin kanssa tunnettu kakkosluokalta ja ollaan täällä Sampolassa aikanaan opiskeltu. Ja me tultiin tänään kertoa teille jakamistaloudesta ja myöskin
hieman sen ohessa kulutustottumuksista sekä vähän, että miten me ollaan lähdetty tätä niin sanotusti ongelmaa taklaamaan. Agendana on tosiaan aluksi käydä vähän, mitä jakamistalous on ja miten sitten lopuksi, miten sitä voi itse konkreettisesti lähteä viemään eteenpäin ja sitten myöskin, että miten siitä niin kuin meidän ratkaisusta ja mitä me tuossa Kimin kanssa tehdään. Mä haluaisin aloittaa tähän alkuun tällaisella aika ei nyt tummalla, mutta synkällä ehkä lauseella pikemminkin, että planeetalle on rajalliset resurssit, mutta siitä huolimatta ylituotanto jatkuu. Me siitä kuultiin äsken vähän, että miten noi ostotottumukset on ennen ollut ja miten markkinat on luonut kaikille kuluttajille tarpeen, että ostaa aina kaikki tavara uutena. Ja nykypäivänä ehkä mennään vähän enemmän siihen suuntaan, että mitä jos me pystyttäisiin jakamaan jo olemassa olevia resursseja sen sijaan, että ostettaisiin aina jotakin uutta. Eli vähän tällaista uutta niin kuin mentaliteettia tähän niin kuin, kulutustottumuksiin. Tähän alkuun mä voisin vielä kysyä, että kuinka moni teistä omistaa tällä hetkellä porakoneen, tai perheestä löytyy porakone? Joo, ehkä noin puolilla. Viimeisen vuoden aikana oletteko käyttänyt sitä kerran? 2 kertaa? Ehkä enemmän kuin 2 kertaa? 10 kertaa? Onko enemmän kuin 10 kertaa? Siellä on muutama, 3, yes. Arvatkaa vielä, että mikä on porakoneen keskimääräinen käyttöikä sen elinkaaren aikana kotitalouksissa. Saa ihan heitellä arvauksia. Ajallisesti siis, kuinka kauan sitä käytetään. Arvaako kuka? Joo, vähän vähemmän. Vuorokausi, vähän vähemmän. Se on. Mennään siitäkin vähän yli. Mennään niinkin pieneen aikaan kuin 15 minuuttia. Eli tosi moni meistäkin, jotka täällä tänään paikalla omistaa porakoneen, täällä sitä käytetään paljon, mutta normaalisti noin 15 minuuttia se elinkaaren aikana. Nyt ei tietenkään suinkaan mitenkään tarkoitus arvostella, että täällä että miten sitä käytetään ja kuinka paljon me täällä sitä käytetään. Ideana vaan luoda vähän sitä ajatusta, että nykyään me omistetaan kaikki tosi paljon tavaroita, mutta niitä aika vähän kuitenkin loppupeleissä niin kuin käytetään. Mitä sitten on termi jakamistalous, mitä se käsittää itsessään? Vähän siihen tuossa alussa kerroinkin jo, että se on tapa jakaa, lainata tavaroita, palveluita ja omaisuutta. Muutama sellainen aika varmasti teillekin tuttu toimija tällä jakamistalouden tai jakamistalouden toimija on sellainen kuin Uber, eli tarjoaa taksipalveluita, ja sellainen kuin Airbnb, joka vaihtoehtoisesti niin kuin omaa kiinteistöä ja omia niin kuin taloja vuokraa niin kuin toisille kuluttajille. Jakamistaloudessa on niin kuin kuluttajat tosi keskeisessä roolissa. Me kuultiin aikaisemmin vähän siitä, että miten ennen rakennettiin tavarataloja muun muassa naisille, ja sinne mentiin niin kuin aina ostamaan tavaraa, ja tyypillisesti kuluttaja on aina ostanut yritykseltä jonkin tuotteen tai palvelu. Jakamistaloudessa on ehkä enemmänkin kyse siitä, että se palvelu tai tavara vuokrataan tai lainataan kuluttajalta kuluttajalle. Jakamistalous tyypillisesti niin kuin tapahtuu tällaisessa digitaalisessa alustassa ihan vain sen takia, koska digitaaliset alustat mahdollistaa sen, että suuret määrät ihmisiä pystytään keskittämään yhteen paikkaan, eikä niiden ei tarvitse fyysisesti olla sidottuna yhteen niin kuin paikkaan. Ja jakamistalous on nykypäivänä nousemassa yhä enemmän niin kuin trendiksi, ja koko ajan tulee uusia palveluita ja mahdollisuuksia kuluttajille niin kuin hyödyntää jakamistalouden palveluita. Jakamistaloudessa on useampi hyöty, mutta ehkä se kaikkein keskeisin ja päällimmäisin, mikä siitä voidaan ottaa niin kuin ensimmäisenä talteen, on se resurssien kulutus. Eli kun jakamistaloudessa on tarkoituksena jakaa niin kuin jo olemassa olevia resursseja aina uuden ostamisen sijaan, niin silloin myöskin se resurssien kulutus pienenee. Eli kun me hyötykäytetään esimerkiksi sitä porakonetta useamman kerran, jos me jaetaan sitä vaikka naapurille, niin silloin sitä saadaan niin kuin sitä tavaran uudelleenkäyttöä saadaan parannettua, ja silloin myöskin uusi ja uudelleenkäyttö nousee. Sitten myös, jos mietitään sitä, että esimerkiksi otetaan esimerkkinä vaihto-opiskelija, joka muuttaa sanotaan Tampereelle, ja
se tulee ihan toiselta paikkakunnalta, jopa mahdollisesti ihan toisesta maasta, ja hän ei saa sitä kaikkea tavaraa tänne Tampereelle mukaan opintojen ohessa, ja sen sijaan, että hän ostaisi noin 80 € uuden porakoneen, hän voisi sen vaikka joltakin koulukaverilta tai joltain naapurustosta vuokrata sen sijaan, että hän sen ostaisi, jos vaikka haluaa jotain tauluja tai vähän laittaa oman kodin näköiseksi sitä uutta asuntoa tässä opiskelijan ohessa. Eli yleensä kun me vuokrataan, sanotaan nyt sitä, että vaikka tauluja haluttaisiin seinälle, niin se hirveän kauan ei vie, ja se uuden ostaminen tässä porakoneesimerkissä jäisi todennäköisesti todella pienelle käytölle, mutta sitten kun sitä vuokrataan se ostamisen sijaan, niin silloin se yleensä tulee halvemmaksi kuin se 80 € tässä, jolloin tämä niin kuin jakamistalouden ja kaikkien palveluiden ja tavaroiden saatavuus aina sitten paranee ihan kaikille kuluttajille. Vaikka puhutaan jakamistaloudesta ja siitä, kuinka se on periaatteessa niin kuin ympäristö yleensä siinä keskeisenä asiana, niin se on aika suuri asia kuitenkin se rahan säästäminen. Siinä just niin kuin vuokrausesimerkissä, jonka äsken mainitsin. Sen lisäksi, kun jakamistaloudessa on yleensä niin kuin ostajana ja myyjänä tai vuokralle antajana, vuokralle ottajana kuluttaja, niin silloin myös se luo uusia tulonlähteitä ihan jokaiselle kuluttajalle. Sen sijaan, että olisi jotain tavaroita varastossa, esimerkiksi harrastustavaroita, joita kerran vaikka kaudessa tai kerran kuukaudessa tai jopa kerran vuodessa käyttää, niin sen sijaan, että ne lojuu tuolla käyttämättömänä niihin omiin harrastuksiin, niin niitä voisi esimerkiksi muille vuokrata sen sijaan siinä samalla vähän ansaita pientä lisätuloa. Jakamistalouden hyötynä on myös tällainen niin kuin yhteisöllisyys, eli jakamistalous yleensä vaatii sellaisen vähän suuremman niin kuin porukan, yleensä aika pienellä niin kuin säteellä, jotta se toteutuu, niin se luo sitä yhteisöllisyyttä. Voi olla, että teilläkin taloyhtiössä tai naapurustossa on naapureita, jonka kanssa on vuokrannut tai lainannut ehkä pikemminkin porakonetta tai muuta tavaraa, niin siinä samalla kasvaa niin kuin yhteisöllisyys ja siitäkin sitten kaikki sen saatavuuden hyödyn saa. Sen lisäksi jakamistalous mahdollistaa uusia innovaatioita, kun lähdetään niin kuin hakemaan uusia ratkaisuja siihen, että miten me voidaan jo nykyisenä olemassa olevia resursseja hyötykäyttää paremmin, niin silloin uusille innovaatioille on myös tila. Jakamistaloudessa toki on myös haasteensa, ja varsinkin tällaisessa niin kuin tavaroiden vuokraamisessa, johon vähän myöhemmin tämän esityksen aikana palataan, niin on ehkä sellainen luottamus ja turvallisuus. Jos mietitään vaikka sitä omaa porakonetta, jonka moni teistä omistaa, ja sen niin kuin lainaamista tai vuokraamista ihan toiselle tuntemattomalle, sanotaan nyt taloyhtiön tai tuttavapiirin naapureiden ulkopuolella, niin sellainen ehkä suurin kysymysmerkki siinä on ollut sellainen, että mitä jos se tavara rikkoutuu tai saanko mä se ehjänä takaisin. Eli tällainen luottamus ja turvallisuus on ollut siinä niin kuin tosi keskeisenä tekijänä. Sen lisäksi lainsäädännölliset seikat, eli puhutaan niin kuin kuluttajansuojalaista ja sitten sanotaan niin kuin myyjän ja ostajan velvollisuuksista, kun perinteisesti aina se palvelu on, tai se parakane vaikka niin kuin ennen oltaisiin yritykseltä vuokrattu, eli siinä olisi ollut yritys, joka on ollut se vuokraläntäjä, ja sitten kuluttaja, joka on vuokrannut sen porakoneen siltä yritykseltä, niin silloin on ollut aina selkeät niin kuin säännöt, että mikä on sen yrityksen vastuu, ja yritys tilittää sitten kaikki alvit ja muut siitä voitosta, jota se on sen porakoneen vuokrausta saanut, ja silloin myöskin tuo niin kuin kuluttajansuojalaki on ollut voimassa sillä kuluttajalla, joka on sen vuokrannut. Ja tämä on ehkä sellainen pieni niin kuin, ei nyt aukko, mutta sellainen haaste jakamistaloudessa, kun omia tavaroita sanotaan vuokrataan, niin ne vastuut on siinä sitten aina hyvä määritellä. Tämän lisäksi just se verotusseikka myös, eli jos sä omaa porakonetta vuokraat, niin silloin myöskin siitä pitäisi verottajalle ilmoittaa niistä niin kuin, tuloista, joita siitä saat, niin se on ollut myös tässä niin kuin jakamistalouden ehkä yhtenä suurimpina haasteista. Sitten pikkasen
kestävästä kehityksestä, eli jakamistalous osa sitä, mutta kestävä kehitys tosiaan sellainen ihan yhteiskunnallinen niin kuin toimintatapa, jossa 17 eri konkreettisella päätavoitteella rakennetaan yhteiskuntaa eteenpäin. Myös Suomi on tässä Agenda 2030 mukana, joka pyrkii näitä 17 tavoitetta, joita tuossa pienessä kuvassa on, niin edesauttaa ja siihen niin kuin pyrkiä. Tämän ideana on periaatteessa seuraaville sukupolville myös rakentaa yhteiskunta, jossa tehdään niin kuin vastuullisia kulutuspäätöksiä, järkevimpiä ratkaisuja ja ihan ylipäätään niin kuin luonnonvarojen järkevämpi käyttäminen. Ja myöskin niin kuin vastuullinen teollisuus ja kaikki tällaiset niin kuin vastuullisuusteemat on tässä hyvin tapetilla. Ja myöskin sitten tätä sosiaalista tasa-arvoa, eli kun mitä enemmällä ihmisillä on mahdollisuus, sanotaan nyt vaikka vuokrata, niin sitä se viedään tähän niin kuin kestävän kehityksen suuntaan, että kaikilla olisi mahdollisuus niin kuin niihin kaikki samoihin mahdollisuuksiin. Ja sitten mennään seuraavaksi vähän että millä tavoin me ollaan tätä niin sanottua ongelmaa lähdetty ratkaiseen Kimi ja Lainapin kanssa, niin Kimi pääsee siitä sitten vähän kertoa enemmän. Joo, eli näillä tiedoilla, mitä August just kertoi, niin ollaan sitten lähdetty rakentamaan tällaista jakamistalouden alustaa. Ja 2 päämäärää siinä nytten olisi se, että me autetaan näitä niin sanottuja vuokralle ottajia tai lainaajia säästään rahaan ja miettimään sitä, että he eivät aina ostaisi tuotetta. Ja sitten myös vuokralle antajia siitä perspektiivistä, että he voisivat saada sitä pientä lisätienestiä, lisäansiota. Ja tosiaan tämän takia ollaan luotu tällainen mobiiliaplikaatio nimeltä Lainappi. Ja sitten jos mennään muutama vuosi ajassa taaksepäin, että mistä tämä kaikki alun perin sai alkunsa, niin se tapahtui vuonna 2019, kun mun piti valita opinnäytetyö aihe TAMKissa tuossa, kun opiskelin liiketaloutta. Ja siinä sitten mulla aiheeksi isoveljen mentoroimana niin muodostui tällainen opinnäytetyö aihe nimeltä Renting Household Items in Finland, eli kodintavaroiden vuokraus Suomessa. Ja siinä sitten syntyi tällainen kipinä, lähinnä ehkä siitä, kun siinä teki tällaisen kyselyn liittyen jakamistalouteen, halukkuuteen vuokrata, lainata tavaroita, niin huomasi, että vastaajissa oli erittäin paljon joukossa ihmisiä, ketkä kannatti sitä ja näkivät sen potentiaalisena vaihtoehtona nykyyhteiskuntaa. Ja toki siinä saatiin myös arvokasta palautetta siinä, että mitä kohtia olisi syytä huomioida siinä, jos tällaista palvelua lähtee sitten rakentamaan. Ja siinä samalla sitten itse asiassa herra Augusti tässä vieressä oli yksi kyselyn vastaajista ja sitä kautta meillä sitten syntyi tässä tämä niin sanottu yhteistyö. Sitten jos mennään vähän tätä aikajanaa sitten sen jälkeen eteenpäin, niin tosiaan vuoden 2020 alkupuolella perustettiin sitten yritys maaliskuussa ja 3 kuukautta sen jälkeen sitten saatiin Lainapista ensimmäinen prototyyppi julki, jota päästiin sitten koeajaa ensikäyttäjien kanssa ja meidän välillä. Sitten melkein vuosi myöhemmin saatiin ensimmäinen sovellus julki sovelluskauppoihin. Applen App Storeen ja sitten Androidin Google Play-kauppoihin julkaistiin Lainappi yhtäaikaisesti. Sitten kun mennään taas muutama kuukausi eteenpäin, niin saatiin ensimmäinen Lainappi-laatikko tarjoamaan vuokrauspalvelua sitten yrityksen perspektiivistä, mutta mennään siihen vähän myöhemmin kohta lisää. Ja sitten kun mennään ajassa taas muutama kuukausi eteenpäin, niin saatiin yhteistyö vakuutusyhtiön kanssa nimeltä Omocom. Tämä oli meidän suurin kipupiste tässä koko Lainapin taivaleen aikana, oli juurikin se, että ihmiset pelkäsivät sitä, että mitä jos he vuokraavat tavaroitaan ja niille tapahtuu jotain, jos ne vaurioituu tai kenties jopa varastetaan.
Ja sitten taas ajassa vähän eteenpäin, niin sitten tulikin 3 uutta line-up-laatikkoa ja niistä taas kohta lisää. Ja sitten ollaan tehty myös yhteistöitä muidenkin tahojen kanssa ja meillä oli tällainen Circular Green Blocks, joka oli taloyhtiön oma line-up, missä me myös tuotiin tällainen line-up-laatikko taloyhtiöön palvelemaan kerrostaloasukkaita. Ja nyt juuri viime kuussa saatiin laatikko myös tuonne Lahteen. Ja tässä nyt ollaan, niin kuin tässä ollaan vähän keskusteltu, niin haluttu ratkoa niin kuin 3 ongelmaa, tai tämä nykyyhteiskunnan ongelma juurikin se, että meillä kaikilla lojuu tavaroita kotona, jotka kerää pölyä ja ne eivät vaan yksinkertaisesti ole käytössä. Ja sitten löytyy myös aina niitä ihmisiä, varmaan me kaikki, ketkä miettii aina sitä, että tarviiko jotain mahdollisesti ostaa, varsinkin jos tiedostaa varsin hyvin sen, että hei, mä tuun käyttää tätä vaan sen 1 kerran tai maksimissaan muutaman kerran. Eli tässä on ollut tällainen niin sanottu puute. Ja sitten ihmiset ei välttämättä ole sitä tiennyt, että mistä voisi löytyä ratkaisu siihen. Ja sitten noista line-up-laatikoista se syntyi siis siitä, että meillä oli yhteistyö HKL:n kanssa ja heidän kanssa sitten tehtiin tällainen innovaatioratkaisu, missä tuotiin tällainen, niin kuin kuvassa näkyy, line-up-laatikko Hakaniemen metroasemaa. Ja siis lyhyesti sanottuna tämmöinen line-up-laatikko on tällainen laatikko, josta käyttäjät voivat vuokrata näppärästi itse palveluna. Ja näitä laatikoita nyt löytyy sitten ympäri Suomea tällä hetkellä 4 eri paikasta. Ensimmäinen oli tämä Hakaniemen laatikko, joka on tuolla Helsingin metroasemalla. Sitten meillä on laatikko myös Iso-Omenassa Espoossa, sitten Prisma-Launeassa Lahdessa ja sitten myös täällä kotona Tampereella Kalevan Prismassa. Ja yksi syy myös, miksi haluttiin tätä laatikkoa myös tuoda julki ihmisille, oli se, että kaikki ihmiset ei välttämättä pidä ajatuksesta, että ventovierailta ihmisiltä vuokraa tavaroita tai haluaa välttää interaktioita tuntemattomien ihmisten kanssa, niin ollaan sitten myös tarjottu tätä vaihtoehtoa, että hei, toimitaan mekin yrityksenä vuokralle antajina ja täten me vuokrataan line-upin omaa irtaimistoa näistä laatikoista käyttäjillä. Ja tosiaan vuokraaminen tapahtuu laatikoista ihan samalla tapaa kuin se periaatteessa tapahtuisi myös yksityisihmisten kanssa, eli applikaation kautta. Ja sitten takaisin siihen kipupisteeseen, eli olisikohan ollut ensimmäinen vuosi, kun line-up oli julki, niin meillä ei ollut vakuutusta. Eli käytännössä jokainen käyttäjä otti sen riskin, että mikäli vuokraus tapahtuu ja tavaralle tapahtuu jotain, niin meillä ei ollut muuta ratkaisua siihen kuin tällainen vuokrasopimus käyttäjien tai asiakkaiden välillä. Ja se nyt ei tietenkään valtaosalle ihmisille todellakaan riitä, joka on ihan ymmärrettävä seikka. Ja pitkään etsittiin, että mistä voitaisiin saada tällainen vakuutus, ja sitten me löydettiin tällainen ruotsalainen vakuutusyhtiö nimeltä Omocom. Ja he tosiaan vakuuttavat tavarat 3 000 euroon asti, mikäli tapahtuu vahinko tai kenties varkaus. Ja tässä nyt on tämä meidän poppo tällä hetkellä, eli line-upilla on siis 4 perustajaa. Minä ja Augusti ollaan nyt täällä ja toimitusjohtajamme Antti majailee Helsingissä ja sitten Neija taas Ruotsissa ja kaikki ovat tässä yhtä tasapuolisesti mukana vetämässä tätä line-up-konseptia ja jakamistaloutta yhdessä eteenpäin. Yes. Sitten olisi vielä tähän loppupuolelle ihan konkreettisia esimerkkejä siitä, että miten te pystytte ihan niin kuin arkisessa elämässä tekemään tällaisia niin sanotusti kestävän kehityksen ratkaisuja ja miten edistää omilla valinnoilla jakamistaloutta. Ehkä ensimmäinen kaikkein selkein tällainen tapa edistää tätä on, kun seuraavan kerran se kulutusvalinta tulee
niin kuin itsellä ajankohtaisesti. Eli sitten kun ensi kerran tarvitsee ostaa jotain, niin miettikää hetki, että voisiko olla jotain vaihtoehtoista tapaa, miten sen tavaran saisi esimerkiksi vuokralle, tai voisiko joku naapuri tai tuttu, joka sen voisi lainata, ja näin sitten tehdään niin kuin järkevämpi kulutusratkaisu. Varsinkaan jos sitä tavaraa ei tarvitse hirveän montaa kertaa. Toki jos se on kovalla käytöllä, niin silloin asia on tietysti eri. Ja sitten myös se, että vaihtoehtoisesti, jos sä kuulet, että joku tarvitsee toki aina varmasti ystäville ja naapureille lainaakin aina aika herkästi sitten, jos kuulee, että joku tarvitsee niin kuin jotakin tavaraa vuokralle, niin kuitenkin tarjoaa sitten muille erilaisten palveluiden tai näiden niin kuin kautta. Kolmantena sitten ihan ylipäätään jakamistalouden palveluiden tukeminen, eli erilaisilla toimialoilla on erilaisia toimijoita, ja jotkut on enemmän tähän niin kuin kestävän kehityksen toiminnassa niin sanotusti mukana ja sitä priorisoi kuin muut, niin ylipäätään katsoo vähän sitä kulutusvalintaa siinäkin ja priorisoi ehkä niitä palveluita, jotka edesauttaa sitä jakamistaloutta. Ja sitten tietysti loppuun Lineupin käyttäminen, eli Lineupissa pystyt omia tavaroita vakuutetusti ja turvallisesti vuokraamaan muille, siinä samalla tienaa vähän lisätienestiä, tai sitten jos tarvii vaikka sitä porakonetta kerran käyttää tulevaisuudessa, niin sen saa edullisesti sieltä sitten vuokrattua. Ja siinä jos joskus tulee mitään kysyttävää tai tarvii jeesiä tai muuta, niin ihan mielellään autellaan sitten. Ja tähän loppuun olisi tarkoitus ottaa teitä vähän mukaan tässä, ja tässä olisi tällainen pieni palkintokin ehkä luvassa, tai ei ehkä, vaan on palkinto luvassa Lineupin puolelta. En tiedä, oletteko aikaisemmin käyttänyt tällaista Kahoottia, mutta se olisi niinkin yksinkertaista, kun menette tällaiseen osoitteeseen kuin www.kahoot.it. Pakko ei ole osallistua, mutta päästään Augustin kanssa vähän tenttaan teitä.